ihan mukavasti tuli, varsinkin tuo eka pätkä, että siinä oli niin kuin oikein ajettava pätkä, niin se tuli kyllä hyvin. Ei tuoskaan mitään vikaa ollut, että lopussa oli vähän liikaa risteyksiä ja se ei taaskaan sopinut sitten, niin siinä sitten vähän tuli turpaa, mutta ei se mitään. Tässä on hyvä jatko. Tää vielä on ratkennut. Ei. Sulla on hyvä vääntö kuitenkin. Varmaan niin ajohuumori on kohdillaan. Joo, kyllä. Ei mitään, koitetaan puristaa. Yes. Pitkä. Kolme. Oikea laita täys ja kun nyppy täys 100. Vasen M, 6, nyppy täys 3, vasen M. Kaatu. Kaatu. Sattuko? Ei.